Nyt se kertoo, ehkä mä en tiedä kuvaako, mutta kyllä mä luulisin, että se kuvaa. Mut mä annan ihan kamalata, mä tykkään tämmöisestä. Haluaisin mä kertoa, että hyvää pääsiäistä. Sitäkö me haluttiin kertoa? Joo, en mä tiedä, mun piti tehdä aluksi itsemurhaviesti. Ai niin ja. Happy Valentine's Day. Ei nyt oo mikään Valentine's. Ei, kun spring. Ei, kun paskua, eikö pääsiäinen. Easter. Hyvää pääsiäistä. Maistis varmaan sullekin. Joo, mäkin voin syödä. Kun mä saatan munaa. Munaa? Jonnekin. Ei viihdy, kun se... Etkä laina. Kuvaako sä edes?